siitähän saatiin jo vähän kuvaa ja sit loppu meneminen. Seuraavaksi kuvas peruutusharjoitukset. Niin todennäköistä kuin onkin, että tuota, mäkilähtö onnistuu sellaisesta paikasta, mihin ollaan vauhdissa jääty kiinni, niin onnistu, niin vedetään loput tuohon takaperiin. Oh jee, sellainen siitä nyt tuli. En tiedä tuliko parempi, mutta ainakin vähän erinäköinen. Ja tuo kalkattaa tuolla siihen malliin, että me ajetaan se kyyti ja sitten se ajetaan talliin ja sen jälkeen otetaan kone pois. Ja katsotaan, onko siitä välinivel räjähtämässä, kun siihen on ilmestynyt semmoinen laakeriääni ja nyt vielä äsken ilmestyi semmoinen pikkuinen vibrakin. Niin sille ei toimita enää paljon pitempään ajaa. Mut sit ajetaan kone kyytiin, jos vaan se sinne vielä suostuu menemään. Kokeillaan jos kuuluu, mut tuota... Tää on selkeesti väliä, mikä lienee tässä kohtaa nyt se hyvä juttu.
Nimittäin, kun tuli tehtyä tommonen homma tähän aamupäivän ratoksi. Jee. Yeah.